Joo, pikkasen käytiin kantarelleja tuossa poimimassa, niin tehdään nyt sitten vähän näistä kesän herkkua. Pilkotaan vähän pieniksi. Sitten pistetään pannulle ja sen verran paistetaan, että vesi haihtuu ja pistetään sitten vähän mausteita. Suolaa, sokeria, pippuria ja kermaa. Tehdään perunamuusia. Tästä vähän pienemmäksi niin on mukavampi syödä sitä. Sitten ruvetaan paistamaan. Sitten sienet pannulle ja lämmitetään niin kauan, että neste haihtuu. Tää on hyvä tämmönen, mä ostin tämmösen valurautopannu. Se on ainut oikea pannu, millä saa hyvää ruokaa tehtyä. Se kestää niin kauan kuin äijäkin, jos vaan hyvin hoitaa. Nyt siitä mainio. Paistellaan sitä niin kauan, että vesi haihtuu. Nyt rupeaa olemaan vesi haihtunut, niin tässä kohtaa lisätään sinne joukkoon niin sipulia. Tolla tavalla. Sitten pistetään sinne voita. Kunnon sentti voita. Kuulutetaan noin sipulit tässä samaan. Sitten lisätään vähän mausteita. Lämpöosuus vähän tiputtaa tuossa kohtaa. Ykkösen musta pippuri. Makua sinne. Noin. Sitten lisätään vähän suolaa. Sitten annetaan pikkuhiljaa tuossa olla. Sitten kun sipulit rupeaa olla kuivattunut, niin lisätään siihen kermaa. Nyt on sipulit saanut vähän väriä, niin pistetään sinne vielä hiukan tästä. Noin. Sitten käännetään lämpö vähän pienemmälle ja annetaan sen haukua tässä pikkuhiljaa. Sitten ruvetaan tekemään perunamuusia. Mulla on tommonen oma hyvä resepti, millä saadaan mun mielestäni maan mainio pottumuusi. Tässä lämpö vähän pienemmällä. Nyt rupeaa olemaan kantarellikastike valmis, niin se voidaan tässä vaiheessa niin laittaa astiaan ja sitten ruvetaan tekemään perunamuusia.
Nyt kun on saatu kantarellikastike valmiiksi, niin sen jälkeen tehdään perunamuusiin tämmönen systeemi, että mulla on kilo perunoita kiehumassa. Pistetään tohon noin pari desiä maitoa. Sen verran, että se kiehahtaa hiukan, niin sitten lisätään sinne yksi pieni sipuli. Odotetaan, että se lähtee kiehumaan. Sitten siihen voi heittää myös tähänkin niin pienen nokareen voita. Tuolla lailla. Otetaan, että maito kiehahtaa. Nyt maito kiehahti, lisäsin sinne sipulit. Ja annetaan tän pikkasen tässä vielä hautua. Sen jälkeen kun perunat on kypsiä, niin sitten lisätään tää perunamuusin joukko. Tästä tulee oikeinkin hyvää. Hetki pieni lämmitellään ja sekoitellaan koko ajan. Joo, nyt on perunat kypsiä. Kaadetaan joukkoon tämä 2 desiä maitoa. Ja sen jälkeen muussataan ne valmiiksi tuohon ja tehdään muusi. No niin, nyt meillä on valmis satsi siinä. Perunamuusia, kantarellia kermakastikkeessa. Suolakurkku, vähän punajuurisalaattia ja semmoista aurinkosalaattia ja puolukkahilloa. Tästä on hyvä lähteä kohti päivän askareja. Tämmönen pläjäys.